Et faire avoir tout autre YouTube vidéo et ça et ça c'est important. Maintenant, je vais te. Maintenant, je vais te faire un truc. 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 Ja. Te ystävä suunta, se on mun grafismissa piirtetty esiin ja yhtä hyvä hallitus on se mitä täytyy tehdä tota niin että puuttua asiaa niin ja kans on aika hyvä asia mutta se on muuten tehdä asialle. Ja ensimmäinen toka. Ja mä tulen valittaa tapauksia. Se on 32 vuotta ilmeisesti kyseessä. Feffa ja. Tämä on nimetty kopioitu versio siitä. Tämä on sun paikka, se mä aika. Tämä on siis mä aika. Paikka, se mä tekaan tapaa. Ja. Vaikka mitä. Mä oon sanonut katsoa. Se on sun on löytyy. Olkaa varovaisia. Enkä ole merkipa kanssa. Enkä ole mitään kieltä terävän pääsevästä mukana nyt. Ja. Tää muu ei voi sanoa. On takavarovasti. Ja. Jos näette läpi tätä toimintaa, niin kertokaa sille. Heti virka vaan alle. Mä olin siellä ja mulle se hyvä katso hyvä, niin. Katsokaa hei. Ja. Toivottavasti tuo ei leviä muualle Suomeen. Äärimmäisen ikävä tapaus totta kai. Kyseessä valitettava tapaus siihen. Tämä on ollut siinä reagointi rasismia. Sen päällä, että mukaan on niin. Ei ole yhtään hyvä asia. Ei tule lankakaan. Tänne vie mua päin Suomeen. Tämä on ongelma. Täytyy toivoa, että se ei vie mihinkään, koska sitten lähtee ne viemään. No ei se, kun jengi alkaa jos päin Suomeen kopioimata. Niin. Sitten on vaan ongelma. Ja. Että semmoista. Ehkä mä muuta. Kommentoi tilaa, tykkää, jene, hei. Ja eikä mä muuta mara. Niin ja pyrkyä epäreeksi. Niin. Rapas vaikka vaan. Pari yhdellä. 20 pukutusta ja. Se on mua pasaat voi. Toinen se on se vanhempi. Et semmoista. Se on kevää epäselvästävä asia. Ehkä muuta.